Tämä on VV-autossa Herttoniemessä Mercedes-Benz GLK 200 CDI BE Premium Business. Tämä on 2011-vuotinen, 30 000 kilometriä tällä autolla ajeltu. Ja tämmöisessä on tehot kilowattit 143 ja siis kilowattit on 105 ja kuutiotilavuus on 2143, vaikka tuo antaa tuo tyypitys. Erilaisia mieliyhtymiä kaksipäinen CDI, niin kumminkin vajaa 2,2 on pata. Keskikulutus tässä 5,8 ja CO-päästöt 153 ja jarrullinen kärry on 2000 kiloa. Eli aikamoisen saa laittaa perään. Autosta xenonit löytyy sitten etuistuimille osittainen sähkösäätö, Agility Control -alusta ja vakinopeuden säädintä säädettävällä nopeuden rajoittimella. Ja tämä on tämmöinen metalliväri, harmaa metallin väri. Löytyy kaksilla renkailla tämä auto tulee ja kaksilla erikoisvanteella kummatkin. Auto oli tosiaan huoltokirjattua 30 000 kilometriä ajeltuna tämä ja diiseli GLK-varusteinen. Tässä hienossa Mersussa on neliveto ja tämä on huoltokirjattu auto. Tämä on erittäin kiva, nämä ergonomisesti muotoiltu tämä Mercedesen ohjaamokabiini niin sanotusti. Täältä löytyy CD-radiota, duaalijärjestelmä ilmastoinnista, eli tosiaan voidaan jakaa vasemmalle oikealle lämpötilat ja ajotietokone. Pysäköintietäisyyden näyttö edessä löytyy tutkat siis ja kaikki normaalit ABS ja muut järjestelmät luistonestojen ja sutimisen nestojen myötä. Erittäin hieno ergonomisesti tehty ja radion käyttö. Nappulat on erittäin mukavasti laiteltu tänne, radio löytyy ja sitten myöskin tämä puhelinvalmius Bluetoothia varten.